Tervetuloa seuraamaan Villiksen maideita Virossa. Tämä on Villiksen ensimmäinen kerta kyseisessä maassa. Hänellä on urheana toverina Hägi mukana, joka on kokenut Virossa kävijä. Paistaako aurinko laivareissun aikana tai onnistuvatko matkailijat kiipeämään taivaan porteille suluissa näköala paikalle? Osaavatko he suunnistaa ravintolaa vieraassa maassa? Vältetäänkö Villiksen saapuminen reissun aikana? Nämä ja muut kommellukset selviävät tämän koosteen aikana. No niin, nyt me ollaan täällä. Hyvin tulla tänne vasta puolelta. No niinpä, samaa mieltä. Joo, täällä me ollaan. Ootellaan jo. Mun aloittaa eväiden syöntistä. Joo, vois aloittaa itekin. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. Nyt me lähettiin. Jännää. On kyllä. Piti ottaa pipo päähän. Mitä laittaa aurinkolasit päähän? Kiitos. Mikä sulla on? Tää. Ja sulla on tää. On sitä nyt täällä. Oo. Ai wow, siis oikeastaan heiluu tää laiva ihan sikan. Mulla on tää. Oi, sekin on sulla. Eihän sun tarvii ostaa mitään, kun sulla on jo kaikki. Ne on kaikki ihan finaalissa. Voi hitto. Paha. Okei, on kyllä hintaa. Wow. Niin toi vähän toi iso. No siis jep. Onko se hyvä? No jees. Tuntiin paha ihmettä. Siinä on sitä rakasta kiniä. Tekis mieli ostaa kyllä sieltä joku hieno pullokiniä. No joo. Saa baaripöytään tuotteita. Tää se on. No niin, piti ottaa yksi lasinen viiniä, niin... Tai ei nyt pitänyt, mutta... Tämmönen tempparilasi. Jep, tempparilasinen viiniä. Se on nyt pikkolopullo tähän tuli ja... Maksaa vaan 7 €. Ei nyt silleen pahaa, että... Pelkkää säästöä. Silkkaa säästö on. Ja lasit päähän. Vähän ja unille. Jep, unille. Viini on kohta juotu. Siellä näkyy jo Viro. Hurjaa. Mitkään fiilikset. Kohta ollaan perillä. Ai että, ai Kyllä että. pitkä matka. Oli hirveä pitkä. Se tyylisesti. Kyllähän tässä. Limps, limps. Puhas kas. Jee, nyt me ollaan Viron puolella. Nestoil. Wow. No niin, tuolla on päästy vissiin tänne vanhaan kaupunkiin. Jossain täällä nyt ollaan. Joo. Hurjaa. Mun netti ei toimi täällä, mutta... Se on sulle ihan hyvää viertä. Niin on. En mä sitä tätä tarvisi erityisesti. On. Nättiä jo tästä näin. Wow. Sepä pikku sisäpiha täällä. Uskomatonta, että tämmösiä taloja on olemassa. Me ollaan C8 muivii, tultiin tänne Viroon huiliin. Simppa jäi kotia, mut ei se mitään. Kyllä me sillekin saadaan täältä hynää. Vou vou, sitä hyvää hynää. Vou vou, sitä hyvää. C8 uusin sinkku muijat Viros nyt Spotifys ja YouTubes. Käy heti nyt kuuntelee. Nää on C8 Musiikkivideon kuvauksia. Joo, just pitää Viroon. Varmaan. Mistä lähtee? Tullut onneksi, noniin. Välipysähdys. Ja sitten jatkuu vielä matka tulee ylemmäs.
Tähän söpö on. Joo. On. Himekasti. Tuntuu kyllä toikin jopa, että Jep. sali kutsuu. Niinpä. No niin, olemme oikeasti päässyt nyt tänne Joo. Kyllä. Wow. Paistaa aurinko edelleen. Ihan hirveä tulla. No on. Mäkin sekasin tästä. Siis järjetä. Maistahan siinä. Saku. Tää on Sakun baari. Saku Saliin. Kun on boomer. Läppä. On nättiä täällä. On. Kirkkovittu. Nyt mä oon tullut torille. Väsyttää. Mitä se aikainen herätys teettää? On hieno. Vähän alkaa tulla nälkä. Joo, tää keksii, että mihin mennään syömään. Niinpä. Katsotaan karttaa ja näin. Nyt mennään hakemaan ruokaa. Tai siis syömään. Navigointi on maailman vaikeinta. On. Kompassi sekoo. Kompassi sekoo ja me seotaan ja kaikki sekoo. Että saa nähdä, että me löydetäänkö me kuitenkaan. Jep, maakaasu haisee. Parasta bestia. No niin, häkin kalja tuli. Ihanaa. Kyllä maistuu. Maistuuko? Mitä tuoksuu? Todella hyvää. No niin. Nice. Maistaa. Et varmaan. En mä, kiitos. Tuli vaan huono. Mut joo, tultiin tämmöiseen hampparipaikkaan, jossa saatiin meidän juomat nyt ja sain myös kokkeliin. Ja joo, ei siitä sen. No niin, meidän ruuat saapui tänne juuri. Hän somettaa siellä. Miltä sun hamppari näyttää? Käännä. Oikein hyvältä. Namskista, niin ihanaa syödä. On. Näläs. Näläs. Nyt alkaa. Ai että. Ai että. On hyvä tää. Siis on todella mielten yleltävä. On. Joo, tosiaan me käytiin tuossa vaatekaupoilla ja ei löydetty vaatteita. Yllättäen. Jotenkin ei lähtenyt tää nykypäivän muoti on kyllä ihan outoa, kun se on niinku jossain... Se on just hyvää. Lopeta. Niin kun se on jossain 00 muodissa ja se ei jotenkin yhtään resonoi muuten kuin että tulee mieleen oma lapsuus, niin se on kyllä vähän huono homma. Mutta ostin tämmösen koruun, tai siis itse asiassa 4 korua yhteensä. Oli hiton halpaa, niin ajattelin, että nyt on. Sijoitus. Jep, sijoitus on. Mietitty on pitkään niitä koruja, niin nyt oli se hetki, kun piti tehdä asialla viimein jotain. Kyllä. Jes. Me jatketaan tietämme, minne me ollaan menossa. Virun portit. Joo. Mitkä portit? Virun. Ei ollutkaan Pirun. Puukkien tultiin katsomaan. No niin, me tultiin nyt Rismaan ostoksille. Tämmönen harvinainen kauppa. Suomessa ei ole tällaista. Ei ole Suomessa tällaisia täällä. Ei ole tällaisia. Ai niin, että pitäisikö oikein viedä? Mitä? Siis ihan sikana halvempi. No älä! Mut siis Melkein euron halvempi. aivan uskomatonta. Ois pitänyt ostaa täältä vaan se Red Bull eikä aamulla. Ei tiedä kotia. Niin. Joo, mä ostin 3 Red Bullia. Ai että. Oliko ne Red Bullit nyt halpoja kanssa? No ihan ne. Ainakin noin isomman koot. Miksi se sokerilliset oli halvempi? En mä tiedä. Ei mua haittaa. Mä vaan ymmärrän, että se ei ole mitään järkeä. Niin lähestymme jo Helsinkiin. Jee. Kyllä, päivän pulkassa ja kohta. Meidän tärkein edessä. Kyllä, se minkä takia tänne tultiin. Täällä on tällaista vesitaidetta. Hän nauttii. Ihanaa, niin kuuma. On. Tuulee edelleen. Mulla on tullut emohleda nyt. Järkyttävä. Mutta lähestymme meidän määränpäätämme. Jep. Salainen kohde lähestyy kovaa vauhtia. Mä otan ollenkaan enää. Mitkä on fiilikset jännittää? On. Tää on Viiniksen valtakunta.
Tonkat hiton halpoja. Joo. Oi että. Black Towerikin. No se on täällä 20, mutta on silti 10 € halvempi mitä Suomessa. Ainakin. Joo, uskomatonta. Hei, täällä on tää kissaviin. Tää on kyllä hyvä. Myös vähän halvempi kuin Suomessa. Tonks ostaa. Uskomatonta. Superalkossa on käyty. Molemmat ihan rikki. Jalat on molemmilla aivan hajalla. Sitten me pitäisi kävellä tonne A-terminaaliin. Näetkö mä sitä? Joo, tuolla näkyy toi musta nupukka tuolla oksan takana. Sinne meidän pitäisi vielä kävellä, mutta me ottaa nyt pieni välikuolema tässä. Ja sit lähdetään vielä kinuumaan sinne. Raskasta tää reissaaminen kyllä. Onneksi ei satanut tänään. Niin, onneksi ei satanut tänään. Se oli varmaan tää mun sadevarustus, joka auttoi siihen. Yksin väsynyt matkustaja. Näin se menee. Päästiin viimein laivalle. Kovin kolottaa. Kyllä. Jalat ovat rigi. Siellä me oltiin ja kohta lähtee laiva takas Helsinkiin. C8 uusin sinkku Muijat Viros nyt Spotifys ja YouTubes. Käy heti nyt kuuntelee.